kolme tuota välimatkaa, siitä on jo tauhutiset, niin kun lähdetään toiselle kierrokselle. Auto oli vähän niin kuin mettähän sitten. Lähti niin tuolla. Ja katso paikka. Jos saa yhtään piispasta tunne, niin se on kyllä tuo värien perusteella olevat. Ja nyt menee leveäksi ja nyt tulee vielä kusukin. Ja kaataako vielä autossa siinä ja siinä? Ei, mutta pyörästää. Ja nyt ei ole sitten tilanne enää. Erikoinen ammatti on lukenut mies, on harhaa johtaja, asustelee Nivalassa. No niin, ja siellä on kolme koppula yhdessä ja nyt on sitten jonkun mennä. Puhdella 93 ei ajaa tuonne A-finaalin puolelle.